No niin, nyt käytiin Apassin kanssa taas vähän elokuvissa katselemassa. Kovaa pätkää, nimittäin tämmönen elokuva kuin The Furious, mikä saa Suomen ensi-iltansa tässä sitten 3.7.2026. Kyseisen leffan hän on ohjannut mies nimeltä Kenji Tanigaki. Sanotaan nyt suoraan alta pois, että ei unohdu toi nimi. Joo, Kenji Tanigaki. Joo, mies on siis stunttiäijä, että muun muassa on ollut tekemässä stuntteja Scorpionin osiin, Mortal Kombatin, tähän Annihilationiin ja sitten Snake Eyes-nimiseen leffaan. Joo. Mun täytyy sanoa, että mä en ollut ennen kyllä tätä nimeä edes kuullutkaan. En ole minäkään. Että ilmeisesti koreografia kautta stunttimies kyseessä. Ja tää oli hänen niinku 9. elokuva. Mutta nämä muut elokuvat, mitä hän on niinku ohjannut, niin ei sanonut todellakaan yhtään. Ei mullekaan, joo. Mutta tämän leffan jälkeen tekee mieli kyllä ottaa selvää, joo, kyllä. Että mistä on kysymys tästä jätkän kohdalla. Että... Joo, siis täytyy kyllä sanoa, että mullekin kyllä pistetään ukkelin kyllä maailman kartalle sitten ihan kertaa heitolla. Ja siis muistutetaan se vielä ennen kuin tässä, kun tää on ensi ilta elokuva, niin koitetaan pysyä sillä, että ei spoilata kauheasti tässä, mutta jos olet helposti spoilaantuvaa sorttia, niin kyllä me vähän näitä tapahtumia kuvaillaan sitten tässä, että kannattaa ehkä ensin käydä katsomassa tämä elokuva sitten, jos kiinnostaa. Kyllä mä luulen, että näitä hardcore toimintafaneja varmasti kiinnostaa. Niin mäkin. Etenkin tämän arvostelun jälkeen voin kyllä sanoa, että taatusti kiinnostaa. Eli tämähän on hyvin yksinkertainen juoni taas jälleen kerran, ja sehän sopii tämän tyylisen elokuvaan kuin nyrkki naamaan. Nimittäin tässä on tämmöinen mykkäsälli, jonka nimeä ei paljasteta paitsi kuin ihan lopussa sitten vasta. Ja sen tytär sitten kidnapataan. Sieltä kun oliko tämä jossain Thaimaassa vai? Joo. Semmoinen pedofiilirinki kidnappaa sen tyttären siinä sitten ja se lähtee sitten omin neuvoin sitten selvittämään tätä, koska poliisi ei juuri tarjoa apua tässä tilanteessa. Ja sattumalta sitten törmää sitten semmoisen reporterismieheen, joka on vähän samoilla asioilla siinä sitten. Ja nämä kaksi miestä sitten yhdistää voimansa ja maan kautta tätä lätty lätisee niin perkeleeseen. Näin on aika ennalta arvattava juonihan tässä on kysymys, mutta tämä juoni onkin tämä sivujuttu tässä. Kyllä. Eli tämä juoni on vaan tekosyy mennä A-paikasta B-hen ja pistää ihan vitun kunnon mähinä pystyyn. Kyllä. Ja niitä sitten riittää. Jumalan kautta, joo. Ja siis, okei. Se täytyy sanoa, niin miettikää, kun mietitte tätä, niin miettikää elokuvaa esimerkiksi kuin Red Redemption. Niin se toiminta on niin kuin tässä elokuvassa ihan samaa luokkaa kyllä. Kyllä. Ja tämähän on siis, ainakin mun tietääkseni, siis tämän vuoden toinen teatterielokuva, joka on saanut K18-merkinnän. Ja ensimmäinenhän oli sitten Tarantinon toi Kill Bill, The Whole Bloody Affair, mutta se on vanha elokuva, niin ei sitä välttämättä oikein voi laskea. Niin. Mutta siis kun on K18-filmi kyseessä, niin kyllä sen tietää, että mitä on lupa odottaa. Kyllä saatana toi. Niin. Tässä on kyllä, sanotaan näin, kun nämä mähinät alkaa, niin sitten alkaa tajuamaan, että okei, tää on siis ihan täysin K18-matskua. Siis että tää ei, ei kysymystäkään. Ja siinä kun yhdistetään vielä tää vasaraväkivalta, niin... Joo, siis tässä oli niin kuin erityisenä bonuksena se, että ihmisiä hakattiin nimenomaan vasaroilla ja kaikilla pulloilla ja mailoilla. Ja siis tällainen tosi brutaalia, siis paikoin niin kuin todella verisesti vielä. Että ja kivuliaasti. Siis leka hakataan ihan äijän päähän paskaksi. Joo, ja se äijä vaan tulee, se vaan niin kuin nousee sieltä ja siis niin kuin musta tuntuu, että kaikki tässä elokuvassa on terminaattoreita. Niin kuin siis, mikään, niin kuin, ellei niin kuin seiväs mene mahasta läpi tai päästä läpi, niin silloin ei kuole. Niin. Joo, ja se kyllä, noita tappeluita kyllä riitti. Tää oli kyllä tää kesti melkein 2 tuntia. Joo. Eli tää tunti 53 olisiko ollut se tarkka pituus. Taisi olla, joo. Niin vittu ei ollut kyllä tylsää hetkeä. Ei todellakaan. Mä tarkistin kyllä puhelimesta kelloa, mutta en mä tarkistanut sen leffan takia, vaan mulle tuli tärkeitä viestejä päivän aikana, niin tarkistin, että tuliko niitä. Että tylsä tää ei ollut, saatana. Ei todellakaan, siis ensimmäinen kunnon tappelukohtaus on se niin hengästyttävä. Heti alussa. Niin, no, se muijareportteri, kun se on siellä pedofiilien kidassa tappelee. Mutta mä sanon, että ensimmäinen kunnollinen tulee siinä, kun meidän tää mykkäsankari, se lähtee niinku sen auton perään juoksee siinä, semmonen paketti, tai semmonen farmariauto, niinku keskellä kaupunkia, juoksee paljain jaloin siinä. Malauta hakkaa sitä yhtä äijää. Juoksee saatana lasinsirrujen päältä. Joo, siis jumalauta, että se hakkaa sitä
Se on se pulleäijä, mitä se on varmaan joka tappelussa on se pulleäijä. Se justiin, mikä on niinku, kuten Terminaattori, niin se saa pataan siinä. Ja sitten ehkä seuraava oli sitten siellä, missä oli se pätkä YouTubessakin, eikö sä sanonut niitä? Joo, vapaaottelu. Joo, se itse asiassa se YouTube-pätkä, minkä mä tästä leffasta näin, niin Antti joskus lähetti mulle linkin, että hei, kato tää pätkä. Tää oli joku pari kuukautta sitten. Että katoppas tää pätkä, että tää on ilmeisesti joku Korea juttu, että kun täällä on näitä vasaroilla ja joku fiksaatio, niin, mutta se ei ollut, tää oli honkkarileffa. Tai siis USA Hong Kong, että olisiko tässä ollut amerikkalaista rahoitusta, mutta pääasiassa niin on tehty Hong Kong porukalla tehty. Kyllä. Että Lionsgate on levittänyt sen ainakin länsimaissa ja tää oli sillä lailla kummallinen, että siis vaikka niinku tuntuu, että ne puhuu, suuliikkeet on niinku ihan englanniksi kaikilla, mutta tuntuu, että välillä se oli dupattu nämä hahmot kyllä. Ja kyllä nämä ihan mandariini-Kiinaa sitten kuitenkin puhuu. Siis välillä puhuu ihan niin kuin sitä Kiinaa ja Thaimaa tai mitä puhukaan, mutta suurimmassa osassa kyllä tässä englantia puhuttiin. Kyllä. Sitten. Joo. Että en tiedä sitten miksi jotkut oli dupattu. Ehkä se on vaan niin kuin sellainen niin tekoaikana, niin ehkä se on tuntunut siltä, että okei, tää ei kuulosta hyvältä, että täältä pitää dupata sitten enemmän amerikkalaistyyliseksi siinä sitten. Mutta joo. No okei, puhutaan sitä vapaaottelukohtauksesta. Eli siinä on semmoinen, tiedätkö, vapaaotteluareena, missä se on yökerholla, missä on vapaaotteluareena. Ja sitten totta kai meidän sankari joutuu keskelle sitä areenaa. Ja siellä sitten ottaa vasaran esiin ja alkaa hakkaa niitä äijä. Ja hyvä, kun tässä on tästä lukkopainia myös. Niin siis semmoista niinku, mä en oikein, osaako sä kuvailla tätä? No siis tässä on sitä näin, että jos toinen yrittää viedä sua mattoon, niin se osaa puolustaa sitä itteensä silleen ottamalla niskasta kiinni muun muassa. Ja eipä... Joo, kiitos. Joo, ja sitten niin siinä siis niin kuin näytetään, miten niin kuin alasvientipuolustus toimii todella. Siis tää oli tosi uskottavaa niin kuin vapaa-ottelua jopa osittain. Totta kai tässä oli vedetty siis tosi yli ne tappelut, ei siinä mitään, mutta tää oli silti osittain todella uskottavaa se, niin kuin, että kun jos oikeat mähinät on, niin sä yrität tehdä näitä asioita. Niin, just tommoista ottaa lukkoon, heittää ympäri ja sitten niinku, vääntää niinku kättä, vääntää kurkkua tällä. Sormea pistetään siis tässä silmästä. Pistetään sormea kyllä silmiin aika paljon. Oli. Joo, ja sitten oli se yksi kohtaus oikein, se meni väkivaltaan niin oikein överiksi, kun se yksi äijä osoitteli sormella, niin se tää toinen jätkä, se puri sen sormen irti ja sitotti pulloa ja alkoi hakkaa kurkkua paskaksi sitä. Joo, siis en mä tiedä mikä tää elokuvan body count on, niin varmasti 200 pitkälti kyllä. Joo, siis siinä oli semmonen, sanotaan reidi oli nähty siinä yhdessä kohtaa, kun ne menee niitä skidejä hakeen siinä loppupuoliskolla pois. Niin sieltä tuli joka saatanan paikasta tuli sitä porukkaa vetää niitä turpaa, niin se oli. Joo, tosiaan se, itse asiassa hyvä kun sanoin, niin se muistutti vähän niin kuin viimeinen niin kuin 50 minuuttia, tai 45 minuuttia, kun ne pelastaa ne lapset, ne on niinku talon sisällä, samalla kuin reidissä sitten. Ehkä siinä kohtaa vähän kun oli se, kun ne pelasti ne lapset. Mä ajattelin, että okei, tää varmaan loppuu kohta. Että vähän, ehkä tää loppukähy ei ole niin, ehkä niin kuin vaikuttava, mutta kyllä sitten kun siellä poliisilaitoksen alkoi ne tappelut, niin jumalauta, että kyllä se niinku romautti pajatson kyllä niinku ihan täysin. Sitten reidiähän yhdisti myös se, että tässä oli se yksi, se pahiksen oikea käsihän oli se. Mä en muista sen jätkän nimeä, mutta se on alkanut nyt olemaan elokuvissa, on aika monessakin ollut. Se Liuhuletti jätkä, joka on siinä reidissä se yksi välivastuksista. Kyllä, ja siis se on hauska, että se on ihan niinku saman näköinen, mitä se on reidissä tässä. Vittu se on taitava, ei. Älä nyt saakeli. Ja siis niinku hieno nähdä, että koska reidi tuli, tuliko se 2009, 2010. Niin hauska nähdä, että äijä on vielä niin kuin ihan siis samoissa hommissa ja ehkä vielä paremmin vielä heittää näitä niin kuin juttuja. Se niin kuin, varsinkin sen ihan mun mielestä niin kuin semmoinen action set piecesin ihan niin kuin kruunu jalokivi tässä oli justiin se tappelu sen äijän kanssa ja nää niin kuin se toinen äijä. Joo, ne oli kans tosi taitava se itse päävihu siinä, että aika brutaali, aika vitun moraaliton ukko kyllä täytyy niinku sanoa, että joo, siis ei saakeli, että miten vitussa sä pystyt käymään niinku lapsi-ihmiskauppaa ja sulla on vielä raskaana oleva vaimo kotona, niin eikö sulla niinku missään vaiheessa kolkuta se oma tunto siinä? Joo, siis sekin on hyvä, niin kun, tiedätkö,
mikä yleensä on hyvä asia hyvässä toimintaelokuvassa, niin hyvät pahikset. Niin. Ja kyllä tässä oli aika saakelin kovia pahiksia kyllä. Että ja kuvattu. Mieti kuinka hyvin tää oli kuvattu niin nämä tappelut. Ja kun kamera pyörii siinä niin kuin. Eikä ollut mitään semmoista nopeata leikkausta. Niin. Muutamassa kohtauksessa mä huomasin, mutta siinä oli niitä veriefektejä tosi paljon. Mä luulen, että tässä oli pari kohtaa, mä näin ihan selvästi, oli digillä, CGI:llä tehty, mutta muuten, siis oli kyllä ihan oikeita verta niin kuin ihan käytössä siinä. Että. Joo, ja siis se lienee just välttämätön paha, että kun sä teet tämmöistä tappelua, niin siinä on pakko käyttää CGI-efektejä, koska itse pystyisi niin asentamaan niin veripanoksia tuolla. Sen vielä kun joku keksii, että tekee niin kuin practical effectinä nuo jutut, niin siinä on sitten. Mutta siis mä viittasin siihen, että siis tää oli niin kuin, koreografiat oli kyllä, siis just näin niin kuin pitkiä otoksia, missä näkee selvästi sen niin kuin, teekö, kuinka ne niin kuin vääntää siinä ja kuka lyö ketäkin ja tällä. Kyllä. Oli kyllä. Ehdottomasti siis niin. Siis vuoden koville. Ei siinä siis ihan kevyesti. Niin. Siis ei vittu mikä mieti joku mikä oli se edellinen action elokuva mikä käytiin katsomassa. Running Man. Niin. Ei siis kyllä se sen pieksi ihan helposti. niin helposti kuin vaan voi olla. Että. Mä olin silloin aluksi, että vittu, että miksi tää piti jatkoa, että vielä se viimeinen puoli tuntia, että niin tuntui, että tai mä aloin niin päässäni miettiä, että tää on nyt väkisin juttua. Niin, mutta vitut ei ollut. Se oli just kruunu tälle leffalle se viimeinen puoli tuntia, koska kuitenkin 20 minuuttia ne mähisi ihan kunnolla siellä. Niin kuin. Joo, mä kans mietin tätä, että meneekö tästä, onko tää vähän jo nähty jo, tiedätkö, mutta ei se. Kyllä se sitten veti vielä niin ässähihasta siinä loppukähyssä. Kyllä, ei siinä mitään. Nyt sitten ne tähdet annetaan ja multa tulee erittäin vahva 4,5 tähteä. Että mä niinku taatusti yksi parhaita toimintaleffoja taas pitkästä aikaa. Kyllä, mennäänkö tästäkin? Joo. Niin. Joo, siis ensin mä ajattelin siinä kohtaa, kun mä ajattelin, että okei, tää on ihan solid 4 tähteä siinä, kun ne pelastaa niitä lapsia siinä sitten, mutta kyllä sitten kun tuli vielä se piste in päälle, tää loppukähyn huuma siihen, niin kyllä mun täytyy kans sanoa, että ihan 4,5 tähteä sinne. Ei mitään muttia siihen kyllä enää mitään, että siis kyllä jos oot niin kuin nauttinut tosiaan Raid Redemption tai Night Comes For Us tai mitä Headshot, mitä näitä Iko Uwais-filmejä on, niin. Tai sitten jopa vittu Jackie Chanin, mutta tässä on niinku Jackie Chan lyötyä niinku 2.0 silleen, että tähän on lisätty ihan vitusti väkivaltaa ja brutaalia väkivaltaa. Niin vitusti väkivaltaa, ettei mitään järkeä. Ne taipelukohtaukset aivan uskomattoman hienosti tehty. Joo, että ei tästä voi muuta sanoa kyllä, että niinku, mä odotin paljon. Mutta kyllä niin tää antoi ehkä vielä vähän enemmän kyllä. Sitten, että todella upea elokuva. Suosittelen, että tää on yksi kesän leffoja, mitä mä suosittelen kaikille. Samat jutut, että jos yhden elokuvan tänä kesänä katselet niin elokuvateattereissa, niin kyllä sen on pakon oltava tämä elokuva. The Furious! Jumalauta! No niin, ei mitään.